Hyvää päivää. 12. huhtikuuta. Torstai. Nyt kuvataan perinteisesti aamupäivästä. Siellä on tullut enkeleitä eteiseen. Aurinko teki enkelin eteiseen. Mitäs enkeleitä täällä on? Ei, kun täällä on joulupukki. Ja jouluhan se sieltä tulee kovaa vauhtia. Joo, mitäs muuta sitten? Räikkönen siellä kiukuttelee, eikö? Suksi Luista. Vai oliko se formulakuski? Ei ole tullut hirveästi seurattua noita. En ole penkkiurheilija, enkä oikeastaan tavallinenkaan urheilija, mutta olen enemmänkin semmoinen hyötyliikkuja. Liikun kuvaan ja sitten samalla tulee sitten liikuttua ja ulkoiltua. Se on minun mielestäni ehkä paras ratkaisu, tai minun mielestäni. Mielestäni semmoinen huippu-urheilija, semmoinen älytö, että jumalauta paikat rikki saakeli, mennään ihan änky. Ei vitsi, mua alkaa kyllä houkuttaa toi. Alkaa kyllä still-kuvaaminen houkuttaa. Tämä saatana änkyttäminen alkaa rassaamaan perkele. Mä en jaksa änkyttää. Änky. Opettele videokuvaaja, oppi puhumaan. Hyvä muuten olla videokuvaaja, jos ei osaisi puhua. Tässä muuten tehdään tämmönen juttu. Toi oli muuten pieni sorry pahoittelun siitä paskan jauhamisesta. Eihän tämä mikään Daavidin tähti ole. Siinä on, Daavidin tähdessä on 6 sakaraa, tässä on 5. Mutta nyt ne sorosjutut vähemmälle ja katsotaanpas, tässä on. Tiputko siitä? Tipu, noin. Siinä on porkkana ja siinä on porkkana. Tämä on pahaa porkkanaa, tämä on hyvää porkkanaa. Ihmeellistä, miten porkkana ja porkkana voivat olla eri, niin kuin porkkana vs. porkkana, different maku, niin kuin, miten se on mahdollista? Eli tämän näköinen pussi, niin jumalauta, ne on aina, se ei ole mikään yksi että olisi ollut sattumalta hyvä erä, vaan nämä. Kun se on tässä tämmöisessä pussissa, niin ne on aina ihan törkeä hyviä. Ja nämä menee tonne. Näin. Joo. Tossa jo vähän niinku mä ajattelin, että ei jumalauta, mene nyt aurinko pilve. Mä en jaksa, mä haluan huilata yhden päivän. Mene nyt sinne saatanan pilveen. Älä paista joka päivä. Sun pitää paista silloin, kun minä sanon, että nyt paistat, niin silloin sä tuut esiin sieltä. Et sä saa joka päivä. Mä haluan huilata välillä, älä paista joka päivä. Elikkä, mut tossa aamu, tai niinku, tossa nytte. Niin kuin se on paistanut. Mä ajattelin, että ei hitto, eikö mä tänäänkään saa huilata. Mutta nyt se näyttäisi sitten ehkä kuitenkin menevän pilveen. Eli jospa nyt saisi yhden päivän huilata. Ja huomenna sitten taas työpäivää. Mene töihin. Siellä on. Kuski on valppaana siellä. Mitäs kivaa täältä löytyy.
Hautausmaa, täällä varmasti actionia. Oho, täällähän on jumankalta kristillisiä symboleita enemmän kuin laki sallii. On muuten hienosti tälleen. Voi vitsi, miten mä en tajunnut tää tiennyt? Vihdis asunut jonkun aikaa ja silti ei niinku... Mä ei sitä hautausmaalla tuu hirveesti vietettyä aikaa. Ehtihän sinne sitten vielä. Mut sit sen näkee, sitäkään ei oikeastaan siinä vaiheessa enää sitten näe tänne. Se on enemmän sit tuolla mullan alla, kun sitä tutkiskellaan sitä näkymää. Kun esimerkiksi, oonhan mä siis totta kai kuvaaja tämmösenä joka paikan höylä kuvaajana, niin tietysti tuolla Lohjalla kuvaillut hautausmaallakin. Mut se ei ollut lähellekään, ei se ollut noin siististi tolleen niinku noi on jotenkin tolleen järjestelmällisesti tossa niinku en mä oon nähnyt noin siististi niinku oikeastaan missään, paitsi en mä nyt oo oikeastaan hirmu monessa hautausmaalla. Mutta ainakin Lohjan hautausmaalla ei ollut ihan tylsä semmonen. Ihan tylsä. Paska hautausmaa. Mut itse asiassa, miksi mä tästä edes tulin, niin kun tää on nyt vähän niinku ylempänä, niin elikkä näkisikö sen täältä sen? Älä nyt vaan sano, että se näkyy täältä. Mä luulin, että tossa on puut edessä. Mä en jaksanut eilen oli niin kiirepäin, mä en jaksanut enää mennä etsiä jotain mestaa. Mistä siis sen sirkuksen näkee? Älä sano, että se näkyy täältä ihan helvetin hienosti. Ainakin täältä siis näkyy, mitä ihmettä. Täältä näkyy näin hyvin, mutta onneksi ei se näy. Siis tää... Se sirkus on niinku, tai oli. Se oli noin, joo, on siinä puita edessä, mutta tosta näkyy niinku, siis näkymä on näinkin hyvä kuitenkin. Toi olikin yllättävä. Käydäs nyt vielä tuolla. Kuvataas näin päin. Itse pitäis tuntee, se on huono täällä, kun pitäis tuntee kaikki paikat heti niinku. Eikä si, jos joku vaikka just sirkus tulee, niin sitten alat etsiä jotain, mistä se näkyy hyvin se mesta. Ei siinä oikein ehdi, ainakin jos se on tolleen, se on vaan yhden päivä. Niin ei siinä oikein ehtis, eikä jaksa, kun mä olin ihan uupunut siinäkin jo. Se olisi hyvä aina tietää etukäteen kaikki. Ei täältä tässä näy mitään. Joo, ei se näy. No hyvä oikeastaan, muuten olisi harmittanut. Mä katsoin kaikkia muita, kaikkia tivoleita sun muita, niin ei tuu mitään enää koko kesänä tänne. Karkkila on lähin, mihin tulee.